saapa semmonen homma, että sut nostetaan oikeuteen tästä asiasta. Mä en jää kattoon tommosta. Sun takia, kun sä tulit juttelemaan Emmalle, niin Emma sai semmosen kohtauksen, että huhhuh. Sun takia Emma lähti ambulanssilla sairaalaan, koska se ei pystynyt enää hengittää. Sun takia, koska se sai semmosen panikikohtauksen, et se ei pystynyt enää hengittämään ollenkaan. Nyt tää on toinen ihminen, joka sai ihan samanlaisen kohtauksen. Vai sä tajut, mitä sä oot tehnyt? Sun on ehkä helppo nauraa muille, että joo. Että täällä on tapahtunut tämmöstä, että Emma feikkaa kaiken mukaan. Mut Emma ei feikkaa. Ambulanssin tärit sano, että nyt on semmonen asia, että tässä pitää nostautua juttu. Jos yrität jotenkin vähätellä, mitä sä teit Emmalle, voi sanoa, että tässä on aika monta todistajaa mukana. Sä teit kaiken, vitun paskaa.